traktoreiden mäkivetouskisa ja 13 kerran ja olemme Siikaisten Sammissa. Pienessä kylässä 350 henkeä meitä täällä. Virranpesä on Eurasta nyt liikkeellä, katsotaan pärjääkö tuohon aikaan. Mistä tässä itse asiassa on kyse? Mikä tämä kilpailun idea on? Että traktoria ajaa ylös, mutta mitä sitten? No, tässähän on sillä lailla, että tässähän on 2 vetoa jokaiselle traktorille. Ja se, että kuka vetää nopeimmin sen, esimerkiksi jos puhutaan 60 heppasista, kuka vetää siinä 60 heppasten luokissa nopeimmin sen perävaunun sinne ylös. Ja kaikilla 60 heppasilla on sama perävaunu, eli 60 heppasilla on 5 tonnia siellä kuormaa. Ja tässä on ajanottajat, jotka katsoo tarkkaan ja on sähkösilmät, että se aika tulee tarkkaan digitoitua ylväälle. Mitä tuo lähetys tapahtuu tuossa, kun se on ruutulippu? Ruutulippu ja sitten siellä on valot ja kellot lähtee liikkeelle, kun vihreä valo syttyy. Ja meillä on tuolla kuuluttamossa sitten aikanäyttö, eli siellä tulee sitten aika sinne kuuluttamaan. Tämmöinen lyhykäisyydessään tämä. Ja niin kuin sanottu, niin traktoritahan on sillä lailla, että kaikissa traktoreissa täytyy olla se siihen kuuluva oma peruslohko. Eli siellä täytyy olla sen traktorin oma lohko. Sitä ei voida laittaa, niin kuin moni laittaa jonnekin majuriin 6 koneen, niin se menee sitten siihen 6, mitä tuolla arvioidaan, se menee varmaan sinne 100 heppasiin sitten se vanhan majurin 6 kone. Eli majurissahan on noin 60 hevosvoimaa, niin se pysyy siinä. Mutta toki sitä saadaan sitten kyllä sitten hiukan ehostettua, eli siellä voidaan sitten laittaa turpoa, siellä voidaan laittaa kaiken näköistä muuta. Kyllä nämä konemiehet tietävät, mitä he tekevät. 15.33, eli kärkiaika tällä hetkellä. Kärkiaika! Mulla on molemmat erot videolla. Mä sitä erottaa aika. Täällä on Pentti auki ja ihmettelijä joukko. Kyllä. Täällä on jälkiviisaus parhaimmillaan. Se on parasta aina. Kyllä. Tää on sun kone vai? Joo. Kerro jotain. Joo. Se on periaatteessa täysin vakio vanha maatalouskone moottoriltansa, että oheisverme ja sinne on vähän laitettu pumppua ja turpoa ja väliähdetyntä, että muutenhan se on pohjimmiltaan saava vakio traktori vain. Ei se lopuksi tarvitse niinkään suunnattomia muutoksia, että se niin sillä voi tehdä muutakin kuin istuta perunaa. Se ei tietysti onnistu enää muutenkaan, kun nostolleet on jätetty kotiin ja joku. No aina noiden kärryjen kanssa kääntyy, osuu jos johonkin. Niin. Mutta täysin harrastekäyttö jäänyt. Kyllä se on jo, kyllä se lumityökoneeksi ostettiin, mutta johonkin välissä se vähän ajo ohitettua harrastusta lumityökäytöstä. Mutta ei nyt ole tullut luntakaan pitkään aikaan, niin mitä keksiä muuta käytettä. Savulainenkin tulee sen edestä. Heppasten sarjassa, joo, ja vauhdikkaasti tuleekin. Kymppitonnin kärry ja 18.30. Kaikki on vähän niin kuin erinäköisiä. No niin, Hakala-Joni liikkeellä ja näyttää vähän purevan niin sanotusti kuolaimiin, kun on vähän kärryssä enemmän painoa. Saadaan tuo vain vähän otetaan
No se keula niin köykäinen, että ei pysy maassa. Että pitää tulla noukkapainoja vähän laittaa. Ja kyllä se muuten olisi ollut menohaluja, mutta se ohjattavuus silloin katoaa, kun on köykäinen noukka. Joo. No kyllä, ne ainakin kun keula vaan pysyisi maassa, että kyllä se. No sitä on nyt rakennettu pari vuotta. Kaikenlaasta. Niin. Eikö ne näitä kilposalaisuuksia tällä nyt homma? Moro! Mikäs sun tehtävä tällä on tää? Turvamies. Mitä tekee turvatraktori näissä kisoissa? Mikä tää on tää jikko eli juju? Joo. Meillä tulee maksettain niin se pystytään tähän eikä tehdä niin kuin tuolle leikata. Oikein. Tärkeä homma. Äsken joudut sä työntämään. Mä tuon vähän käsin Okei. Eli 2442. Oli sellainen voi hitsi ja sit Mikä on meininki eli pössis? Todella hyvä. Sataa, ei haittaa, kaikki hyvin. Eikö haittaa? Ei haittaa, mulla on sateenvarjo. Mulla on kuopahat. Linssi haittaa. Tähän on se tyhmi pisa. Eihän siinä ole mitään. Mutta nyt Fiatilla sitten Norolahden Jussi sieltä Honkajoelta ja tavoittelee Valerian Ämpäri loikkuu myöskin siellä perässä, että siellä on kuljettajan juomat mukana. Honkajoelta oli, niin olisi ollut tahtia. Kannen tiivistetään soireille, niin oli pakko pudottaa syöttöä. Eli nyt ajettiin vain 300 hepan tehoille. 150 puuttuu käytöstä. Mut. Kyllä se tollakin kulkee ihan riittävästi. (22:49), eli ei tullut parannusta tuohon ensimmäiseen vetoon. Ja Hakala Joni